Bö. Tänään ajellaan bussilla, mutta ei tällä meikäläisen bussilla, vaan vähän tuommoisella isommalla sähköbussilla, tämmöisellä pitkän matkan jättiläisellä. Mennään kattoo, kuka täällä meitä kuljettaa. Morjesta. Morjesta. Tomilainen. Aika kiva, kun kutsuit nyt mut tällaiseen kyytiin, niin kartturi, miksi tätä sanotaan? Matkajohtajan penkki. Joo, vähän niin kuin oppaan penkki. Joo. No mut me lähdetään nyt pikku lenkille tästä, niin Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Tervetuloa Electric Weekendin näyttelypäivään! 3. päivä elokuuta lauantaina täällä Voikosken automuseon pihassa koeajettavissa sähköautoja, sähköveneitä, sähkömoottorikelkkoja. No, sitä ei voi kyllä koeajaa. Tsekkaa lisätiedot meidän Facebook-sivuilta Electric Weekend. siis toimiiko toikin sähköllä toi ovi? Toimii sähköllä, näin mä oon ymmärtänyt. Ettei ole niinku paineilmaa. Joo, siis nämä on yleensä paineilmakäyttöisiä nämä ovet. Mutta tosta ei semmoista ääntä ainakaan kuulu, että se olisi paineilma. Eli nyt mä painan jarrupoljinta ja painan tästä start-napista kerran, niin nyt se meni päälle. Okei. Okay. Eli vaihde päälle ja käsijarru on päällä, niin painetaan täältä sähköinen käsijarru Okei. pois päältä. No aika helppoa. Joo. Ihan niin kuin sähköautolla. Ihan niin kuin sähköauto, joo. No kerro hei vähän vielä itsestäsi, niin lähdetään samalla ajelemaan. Ja Joo, eli siinä on nyt 360 kamera näkyy saman tien, kun alle 30 nopeudessa se näyttää sitä. Joo. No toi on kyllä tämmöisessä ajoneuvossa varmaan tosi hyvä. Tosi hyvä, joo. Et se, varsinkin kun pitää miettiä, että osuuko se perään johonkin vai ei. Niin. Niin. Mä olen tavallaan niin kun alalle tullut sen takia, kun perheessä on ollut vanhemmat aikoinaan perusti bussifirman ja nykyään sit on se tilanne, että nykyään tässä on niin kuin osakkaana just me 3 veljestä ja isä. Joo. Ja onko teillä tällaisia niin kuin pitkän matkan busseja enimmäkseen vai myös muita? Meillä on myös muita, että nyt aikaisemmin tilanne oli se, että oli oikeastaan vähän niin kuin pelkästään niitä pitkän matkan busseja, mutta nykyään on sitten taas voi sanoa enemmän. Meillä on tosi paljon sitä, esimerkiksi Tammisaari-Helsinki välillä on linjaliikennettä Lohja ja Inkoon välillä ja sitten on paljon koulukyytejä Salossa. Ja sitten Somerolla myös noita koulukyytejä koululinjoja. Joo. Monta autoa teillä on kaiken kaikkiaan? Kaiken kaikkiaan suurin piirtein 40, että siinä on karkeasti 20 tämmöistä pikkubussia, vähän niin kuin pakettiautotyyppistä. Ja sitten 20 tämmöistä Joo. oikein niin kuin kunnon linjaa. Joo. Saatko mulle tähän puhallusta? Joo, itse asiassa se muuten olikin. Eli tässä on automaatti se, että kun lähtee liikkeelle, niin yhtään se on niin kuin kaikki ilmastointi pois päältä. Joo. Eli nyt kun mä painoin kerran tästä, niin nyt tulee matkustamoa jo tähän eteen. Ja tästä saa säädettyä vielä puhallusta suuremmalla. No niin, kiitos. Nyt vähän helpottaa. Kyllä. No onko teillä ollut sähköbusseja vielä? Meillä ei ole ollut, että tää oli ihan, että ei tosiaan edes niinku pikkubussia ei ole ollut. Että Eli tää on sun ensimmäinen sähköbussikokemus? Joo, kyllä. No, onko sulla sähköautoja sitten? No sähköautosta sillä tavalla, että mä olen niistä ollut pitempään jo kiinnostunut. Ja mulla on, se alkoi sillä tavalla se kiinnostus. Mä näin jossain vaiheessa jo vuonna silloin 2012 näin niitä videoita, kun oli tätä Roadsterin Teslaa ja sitten oli se Model S tuli sit julkistettiin ja sitten 2013 mä kävin Brysselissä niin linja-autokeikalla ja huomasin, että siellä on Teslan liike ja menin sitten sinne katsomaan sisällä ja istusin sinne Model S:ään ja sitten mä päätin, että mä tämmöisen joskus vielä hankkia. Niin. Nyt sitten niinku 4 vuotta sitten hankkisin semmoisen ja ei ole kyllä tossa vaihtunut, mutta edelleenkin on niinku, ensin oli 2015 malli S ja nyt on 2020 malli. Joo, okei. Tää oli sillä tavalla hullu tää viimeinen, että se oli jo valmiiksi 175 000 ajettu, kun mä Okei. Paljon nyt on ajettu? Nyt on 197. Joo. No mites tää on nyt niinku sulla koeajossa tää auto, eiks niin? Joo, tää on nyt tämän viikon koeajossa. Se maahantuoja oli hyvin ymmärtänyt, että silloin sen parhaiten näkee, kun sen saa oikeasti niinku töihin ottaa. Kyllä. Eikä vaan pelkästään, että heitetään pieni koeajolle. Joo.
No se on jo hyvä. Mutta onko maahantuojalla nyt useampia näitä koeajoautoja? Tätä mallia ei ole kuin tämä yksi ainoa Suomessa. Niin, että on nyt ihan ensimmäisiä. Joo, että oli ensimmäinen. Ja mä pääsinkin tätä sillä tavalla, mulla tietääkseni nyt sitten ensimmäisenä Suomessa jo alun perin koeajamaan, kun samana päivänä kun tää tuli satamaan ja ne ajoi sen satamasta sinne maahantuojan pihalle, niin mä sitten jo olin sopinut, että mä ennen tätä katsomaan. Ja sitten ajattelin, että eihän mä nyt sitä ajamaan pääse, mutta pääsin silloin jopa sitä ajamaankin. Joo. No pitäisikö meidän nyt tässä kohti käydä vähän näitä teknisiä speksejä? Sulla varmaan jonkun verran hallussa. Joo, eli tässä oli 3 akselia. 3 akselia, joo. Ja mulla on niinku se käsitys, että tuolla on toi keskimmäinen akseli, niin mikä normaalistikin linja-autossa on se vetävä akseli. Joo. Niin siellä pitäisi olla ihan renkaiden kohdalla niinku omat moottorit. Okei, eli 2 moottoria siinä. Joo. Se teholuokka oli jotain, puhuttiin 500 hevosvoimasta. Joo. Mutta toi kulutus on tietenkin mielenkiintoinen. Joo. Eli jos ajattelee sähköautoilla, että ymmärtää hyvin sen, niin tässähän on 0,73 nyt tää keskikulutus. Parhaillaan kun ajetaan, niin se on just 0,6, 0,5 vaihtelee. Joo. Ja jos tää kulutus olisi tasan niin kuin 1000, niin silloinhan täällä pääsisi teoriassa sen 600 kilometriä aika tarkkaan. Mutta nyt kun sen saa pidettyä tuossa 70 tai 700 suurin piirtein sen kulutuksen, niin silloinhan se voi päästä jopa enemmän. Okei. Teoreettisesti se voi olla joku 700 niin, tällä joo. Kulutuksella. Kyllä. Ja tuossa on nyt kaikki nämä ilmastoinnit ja kaikki mukana tuossa kulutuksessa varmaan. Joo, sen pitäisi kyllä huomioida mun mielestä ne kaikki. Joo. Et tietenkin tässä on suuri merkitys varmasti. Mäkin olen nyt kun mä olen tätä ajanut, niin mä en ole oikeastaan ajanut tämän kanssa 100 juurikaan. Et mä olen ajanut semmoista 90. Joo. Ja et sen huomaa. Ja sitten kun jos tulee alamäkeä, niin sitten tietenkin mä annan sen mennä sitten. Niin se kyllä säästää paljon. Et se näyttää tuossa heti kun päästään kaasusta, niin tulee toi vihreä tonne, että se alkaa niinku lataamaan. Ja normaali linja-autossahan on tässä tämmönen magneettijarru. Joo. Niin tää toimii ihan samalla tavalla, että mä vedän tässä on mun 4 pykälää, niin kerran vedän, se alkaa lataamaan akkuusit ja hidastamaan vauhtia. Siis miten polttiksissa se magneettijarru, siis se vaan jarruttaa, se ei mitenkään regeneroi sitä sähköä mihinkään? Joo, koska se ei voi normipolttiksessa, se ei ole tavallaan paikkaa mihin. Niin se laittaisi, joo. Okei. Ja se menee ihan hukkaan. Joo. Muutenhan se on sillä tavalla hyvä, että se ei mene täysin hukkaan, koska se säästää normaalijarruja. Joo. Mut nyt sitten jos ton kääntäisi dieseliksi 74 kilowattituntia per 100 kilometriä, se olisi 7,4 litraa. Niin, joo. Mut mitäs niinku tän kokoinen bussi sitten oikeesti kuluttaisi dieselinä? No, dieselinä sanotaan parhaimmillaan, niin tämmönen pitäisi voida mennä, jos on hyvää tekniikkaa, niin 25 litraa satasella. Okei. Joo. Eli se säästö siinä kulutuksessa on ihan valtava. Se on niinku 3/3 tavallaan niinku energiassa. Joo, ja kyllä mä sitä eilen laskin, että jos olisi niin kuin edullista sähköä tai jopa niin, että olisi omaa aurinkotuottoa, niin helpostikin, niin kun, jos ajettaisiin 100 000 kilometriä vuoteen tämmöisellä autolla, niin se säästö olisi ehkä karkeasti, niin kuin, voisi helposti olla se 50 000 euroa. Joo. Et siinä kohtaa 10 vuodessa 500 tonnia, niin kyllähän se pitkällä tähtäimellä. No miten sitten, niin kun, nyt jos katsotaan ihan tällaista kulurakennetta, niin paljon on teidän kulurakenteessa? No sanotaan, että tilausajopuolella se ei aina ole niin kauhean suuri, että siinä on enemmän se palkkakulu. Siinä tulee yleensä niin kuin pitkiä päiviä ja voi olla, että ajetaan vaan jonnekin ja siellä se auto on paikoillaan. Siinä ei se ole. Mutta sitten taas jos verrataan, niin esimerkiksi sitä meidän Tammisaari-Helsinki välistä liikennettä, niin siinä se auto liikkuu vuorokaudessa, se voi liikkua jopa 22 tuntia melkein. Joo. Ei nyt ihan niin paljon, mutta sanotaan 20 tuntia. Niin siinähän se alkaa sitten tuntumaan. Tämä ei nyt suoraan sovellu kyllä siihen liikenteeseen, koska me joudutaan Kampissa ajamaan lähiliikenneterminaaliin ja tämä ei mahdu siihen. Okei, tämä on niin iso. Joo, tämä on sen verran korkea. Joo. Mitkä tämän strategiset mitat on? Tämä on 15 metriä pitkä, eli tämä on niinku maksimipituinen linja-auto, mitä saa rekisteröidä. Joo. Ja sitten oli 392 on tuossa ilmoitettu korkeus. Kyllä. Ja mitäs tää paino on? Paino on, oma paino on 20
tonnia. Joo. Ja kokonaispaino 25 tonnia. Joo. Ja sitten siihen jää vielä se 8,5 kiloa matkatavarakantavuutta. Joo. Mutta semmoinen ero ihan mielenkiintoista otin, niin meillä on dieselbussi 14 vuotta vanha, niin katsoisin heille rekisteriotteesta, niin sen oma paino on 5 tonnia pienempi. Joo. Vaikka se on sama pituinen auto ja saman verran paikkoja. Joo. Ja sitten kokonaispaino on sama. Eli se voisi sitä ajatella, että niiden akkujen takia tulee se 5 tonnia lisää. Ja tietenkin osittain tämän korkeuden takia kanssa. Joo. Ja ei ne sit akut varmaan 5000 kiloa painaa. Niin ja siinä on varmaan sekin, että tässä on siinä toisessa autossa, mihin mä vertasin, niin siinä on alumiini, se on se Lahdesta tehty. Niin. Niin siinä on alumiinikori, niin se on aina kevyempi. Joo. Mun isä on ollut se Lahden autokorit koko ikäiset töissä. Joo. Tässä on tällainen pieni Joo, niin se on tuttu paikka. tuttu paikka, joo. Ja nyt Kempoveri on siellä samoissa tiloissa. Niin, joo. Ja mun poika on siellä töissä. Joo, perinne jatkuu. Perinne ja no joo, sen sivuraite. Paljon tässä nyt oli akkua? 600 kilowattituntia vai? Joo. Ja mihin ne on laitettu ne akut? Ne on eri puoli lautoa, että me voidaan tuossa käydä vaikka. Joo, käydään kattoo sitten. No onko tässä nyt sitten jotain sellaisia ajoavustimia, mitä yleensä sähköautoissa on, että kaistallapitoavustinta tai... No siis mun mielestäni tässä ei ole niin kuin minkäännäköistä NS-autopilottia. Saaks näissä olla? No siis kyllä saa olla, koska mä olen päässyt semmoista dieselbussia jo koeajamaan tuossa tänä vuonna, missä oli tämmöinen. Joo. Mutta toi adaptiivinen vakionopeuden säädin on. Joo. Ja sitten se näyttää noita, että jos joku auto menee ohi, niin tästä nyt näkee esimerkiksi, että toi ajaa 117 kilometriä tunnissa. Tämmöisiä juttuja sentään on. Joo. No onko täällä infotainmentissa muuten semmoista sähköautoilijaa kiinnostavaa? Siellä on siis, tossa on toi media ja siinä on toi radio, sen maahantuoja myönsi, että se ei nyt toimi ihan, siis paikalla ollessa tietenkin se toimii, kun saa kanavan toimia. Joo. Mutta sitten kun ollaan liikkeessä, niin se helpolla hukkaa sen kanavan, eikä oikein kuuluvuus on aika huono, että he odottaa siihen jotain mahdollista päivitystä. Joo. Mutta se on ollut noissa kiinalaisissa sähköautoissa, niin kuin henkilöautoissakin sama ongelma. Että siellä ei ilmeisesti paljon kuunnella radioa, niin sitä ei niin kuin arvosta. Mutta siis vielä tästä merkistä, niin tämä on Yutong. Ja mikä tämä mallimerkintä on? Tämä on T15E, eli T niin kuin tourist ja 15 niin kuin 15 metriä pitkä ja E niin kuin electric. Okei. Okay. Ja näitä tehdään myöskin niin kuin T12, eli 12 metriä pitkänä ja sitten T13. Joo, ne on sitten kaksiakselisia vaan. Joo, se on kaksiakselisia, joo. Kuulemma siinä on painojen kanssa 13 metrissä ongelmia, mutta sieltä on sitten nyt tulossa tai jo mahdollisesti ehkä jo tehdään, niin myöskin nyt 14 metriä pitkää. Okei. Tarvitaanko tuo kolmas akseli just tämän lisääntyneen painon takia vai olisiko tässä muutenkin tämän kokoisessa 3 akselia? Kyllä se painon takia pääasiassa on. Joo. Mutta kyllä se on semmoinen muutenkin, että kyllä siitä tulee paljon vakaampi siitä autosta. Että kyllä sanotaan, jos 13-metrisen auton hankkii, niin kyllä se käytännössä kannattaa sitten jo kaikki yli tilanteessa ottaa kolmannella. Eli kaikki yli 13 metriä, niin kolmiakselisia olisi järkevää. Kyllä se on suositeltavaa. Joo. Miten nämä kamerapeilit, niin miltä ne vaikuttaa? Ne on siis, kyllä niihin on alkanut nyt tottumaan. Että jotenkin välillä alkuun tuntui, tai siitähän olikin nyt, että tässä on siitä säätö. Eli tässä pystyy kirkkautta säätämään ihan tarpeen mukaan. Että se on niinku ihan hyvä, että se säätää molemmat peilit yhtä aikaa. Et se mikä siinä oli niinku vaikeus, niin tuommoisella valtatiellä, kun pysähtyy pysäkille ja jättää tai ottaa matkustajia ja sitten on lähdössä pois, niin tuntuu, että niitä kaukana olevia henkilöautoja tai yleensä autoja niin ei näkisi niin hyvin kuin normaali vanha-aikaisesta peilistä. Joo. Kyllä siihen sitten niinku tottuu, että mä uskoisin, että ei siinä sit pidemmällä ajalla niinku ole ongelmaa. Saat sä tänne myös niinku peruutuskameran tai takakameran nyt ajon aikana näkyviin jostain? Joo, tosta saa. Ja toi on etukamera. Siinä on, se on etukamera. Että se voi olla, että toi on 360 ja sitten siinä saa valita sen. Joo, se on keskioven kamera. Tässä on niinku sisäkamera. Joo, eli sen... Onko täällä mitään? Ei. Siellä ei taida olla, että se taitaa olla nää sitten ne vaihtoehdot.
Joo, että se tietenkin auttaisi jos sitä mäkin ajattelin just tossa, että jos olisi yksi kamera, mikä näyttäisi pitkälle taakse ja saisi sen, niin sillähän sitä näkisi, sit voisi vielä varmistaa sen, että Joo. tuleeko sieltä joku. Joo. No onko tässä nyt jouduttu tinkimään niinku tällaisista bussiominaisuuksista sen takia, että on sähkö? Sillä tavalla voi sanoa, että toi tavaratilan koko, vaikka siinä on sentään kantavuut jonkun verran, niin sieltä puuttuu periaatteessa niin kuin voi sanoa yhden semmoisen luukun verran. Okei. Eli siellä näkyykin hyvin, että se yksi luukku, mikä aukastaan tuosta täältä tai kuskin puolelta, niin siinä on pari akkua ja sitten siellä on tyhjä tila sen alla. Sitä kyllä pystyy vähän hyödyntämään, mutta se on tarkoitettu niin kuin sit invanostin varten. Joo. Mutta sitten taas tavallaan sitä dieselmoottorin vaatimaa tilaa ei ole. Sitä ei sit niinku varmaan, siellä ei paljon eroa, koska tuon moottoritilan luukun kun avaa, niin siellä on kyllä tekniikkaa, se on täynnä, mutta se ei juurikaan sen enempää vie tilaa. No paljon sä oot nyt ajellut tällä? Sä oot muutaman päivän ilmeisesti tällä. Joo, tiistaina mä ajoin semmosen, mä arvioisin varmaan 300 kilometriä ja tänään todennäköisesti tulee suurin piirtein ehkä saman verran. Joo. Paljon sulla kuluu sitten akkua siinä 300 kilometriä? Sanoisin näin, että se meni varmaan aika lähelle 50% se koko päivän. Okei. Eli silloin se 600 kilometriä on ihan tälleen kesällä realistinen, mutta sitten tietysti talvella varmaan se kulutus kasvaa, kun lämmitystä pitää. Joo, niin talveen varten tässä on tosiaan se jäi mainitsematta, että tässä on biodieselikäyttöinen Webasto. Okei, no se kuulostaa kyllä ihan järkevältä. Muutenhan se olisi varmaan se kulutus ihan kauheata. Joo. Et siellä on, mä käsitin, että matkustamaan on ilmalämpöpumppu, mutta tähän kuskilla on suora sähkölämmitys. Et kyllä se auttaa juuri siihen talvikulutukseen. Ja näitähän on Norjassa käytössä, näitä autoja, semmoinen kuin Oslobus, niin niillä on näitä samoja autoja. Joo. Sillä tavalla on tätä vähän jo pohjoisessa testannut. Niin. No mites nämä latausominaisuudet? Miten sä oot ladannut tätä nyt? No se on tosiaan nyt vähän rajoitettu, kun se vaatii sen 800 wattin laturin, niin kun alkuun mäkin ajattelin, että sen kun vaan menee sitten jonnekin tuonne marketin pihalla tilaa, niin voi ottaa vähän mistä vaan, mutta ei se niin helppo olekaan nyt, kun siellä on moni laturi on vaan 400 tekniikalla. Ja ei täytyy ihan niinku yön aikana kotilaturilla kassaa akkua täyteen, että sitten täytyisi olla myös siellä varikolla joku tehokkaammin. Joo, varikolle niillä on semmoinen laturi, mikä suurin piirtein semmoinen 14 tuntia niinku tyhjästä täyteen. Joo. Niin voi varikolle laittaa. Joo. Et se kyllä usein... Tuleeko se niinku auton mukana vai pitääkö ostaa erikseen? No se tavallaan virallisesti pitää ostaa erikseen, mutta nyt niillä oli tarjous kyllä. Jos olisi tuossa messuviikolla tehnyt juhannusviikolla kaupat, niin olisi saanut sen laturin kaupan päälle. En tiedä edes mitä se olisi maksanut, mutta kyllä se varmaan aika arvokas on. Joo. Tämän autohintahan on ilmoitettu, että on 699 000 ALV0. Joo. Ja mitäs vastaava polttis maksaa? Vastaava polttis voisi hyvin verrata, koska linja-automessuilla just kun kävin siellä Mannin osastolla, niin siellä oli tämmöinen 14 metriä pitkä turistibussi, missä on 57 paikkaa. Niin he ilmoitti silloin, että se olisi jopa alle 350 000. Joo. Niin alvi nolla. Eli käytännössä saisi kaksi semmoista tämän yhden hinnalla. Mutta sitten se 50 tonnia voisi olla vuodessa parhaimmillaan energiasäästöjä. Että 6 vuodessa, 7 vuodessa se menisi tasoihin. Niin se alkaisi sitten, joo. Mikä tällaisen auton niinku käyttöikä yleensä on? No, kyllä aikaisemmin aina puhuttiin, että se on 15 vuotta, mutta kyllä se nykyään alkaa olla niin, että kyllä se on se melkein niin kuin vähintään se 20 vuotta. Okei. Eli sitten vielä 14 vuotta tai 13 vuotta sä saat sitten sen 50 tonnia voittoa. Näin se voisi niinku ajatella. Tietenkin se on vaikea ennustaa, miten siinä käy, mutta onhan se niinku suurempi todennäköisyys. Nyt jos ajattelee, että se tuntuukin vähän hullulta nyt ostaa uutta dieselbussia, koska ei oikeasti tiedä kuinka kauan sen kanssa enää saa ajaa. Niin, joo. Ja varsinkaan mihinkään kaupungin keskustoihin niin voi tulla. Siinä tulee ja siis nyt ei ole ihan lopullista kai päätöstä vielä olemassa, mutta esimerkiksi Tukholman keskustaa, niin ensi vuoden vaihteen jälkeen, niin, eli vuonna 2025, niin sitten ei saisi enää... Mennään hei vaikka sit vanhaa tietä. Niin joo. Kai täällä kuitenkin pystyy siellä ajaa. Pystyy joo, itse asiassa paremmin tämä kulutuksen puolestahan niin kuin noin pikkuteille. Paljon nyt kulutus? Nyt näyttää 0,86. Joo.
Eli jos mennään tuonne pikkutielle vähäksi aikaa ja hyödynnetään kaikki maastot, niin vaan. se voi olla, että me saadaan vielä kulutus laskemaan. Joo. Mutta tuo kulutus on siis jonkun verran pienempi kuin sähkörekoissa, kun niissä on 100 ja 110 Niin joo. kilowattitunnin luokkaa niin kuin se kulutus, tai sitten 130kin jollain. Niin se varmaan on kyllä dieselipuolellakin, että siinä on semmoinen ero just. Hei, vielä siitä pikalatauksesta, niin paljon tässä oli siis kilowatteina se latausteho? Joo, eli tätä pystyy lataamaan kahdesta paikkaa niin kuin yhtä aikaa, eli tästä kuskin puolelta edestä ja sitten hanttipuolelta takaa. Jos vaan saa laturit simmottiin sopimaan, aivan, saa kytkettyä, niin molemmasta saa 300 niin kuin maksimi. Eli tunnissa saisi tämän periaatteessa. Joo, teoriassa. Joo, tietenkin se hidastuu, eli nyt kun mäkin olin sit lataamassa, niin kun oli se 85% jo taulus, niin sitten se oli se nopeus parhaimmillaan mun mielestä siellä 200 just päälle vähän. Joo, niin kuin tyypillinen tämmöinen turistikeikka, niin yleensähän se porukka viedään jonnekin ja sitten se on siellä joitakin tunteja, ettei ne heti lähde takaisin sieltä. Joo, ei, et sen puoleen niin kuin sanotaan tosi moneen, tai sanotaan suurimpaa osaan ajoista, niin tää kyllä ihan pelittää. Joo. Sitten on tietenkin erikseen nämä tämmöiset, esimerkiksi tommonen ruskamatka, että lähdetään illalla ja ajetaan tonne pohjoista kohden niin nopeasti kuin päästään ja vaihdetaan vaan kuljettamaan. Joo. Sitten siinä tarvitsisi käytännössä olla siinä, ainakin sit jossain taukopaikalla pitäisi olla aika hyvät laturit. Joo, no mun mielestä on tullut raskaan liikenteen laturin esteeltä tohon, mihinkähän se tuli? Olisiko ollut Hämeenlinna? Joo, Hämeenlinna. Joo, se oli juu se oliko se tää Linnatuuli? Joo. Joo, niin se on kans jo, että niitä kun alkaa tulemaan, niin se sitten kyllä auttaa tilannetta. Niin. Miten tää melutaso, onko tässä eroa? No melutasossa ei suurta eroa ei ole, että meillähän on noin, mitä nyt on noin meidän niin parhaimmat diesel-turistibussit, niin nehän on jo semmosia, että monet matkustajat luulee, että onko tää hybridi tai sähkö, kun ei ollut mitään. Se on niin kuin voi sanoa, että se on ihan samoissa. Että tässä on pieni tässä, kun on nyt nämä peilit, vaikka nämä vaan nämä kamerapeilit, niin ne jostain syystä ne pitää tuommoista pientä ropinaa, ja varsinkin jos tuulee, niin ne sitä kovemmaksi ääni niin, tulee. Kuuluuko se tuolta ulkoa? Se tulee niin ulkoot, joo. Se on semmonen, mikä pitää tässä. Ja sitten tässä on tää normaali pikkasen, mutta siis onhan tää niinku, eihän tää rengasmelu ei ole kova. Ei kyllä kuulu. Kyllä tää niinku hiljainen, ja totta kai sit noissa kaupunkinopeuksissa, niin sittenhän tää voi sanoa ihan äänetön. Joo. No millainen tää on sit niinku ajaa? Eli periaatteessa jos vertaa taas niihin meidän parhaat päästä oleviin dieselbusseihin, niin tää ajotuntuma, mun mielestä tää ohjaustuntuma, niin tää on kyllä ihan niin kuin vähintäänkin varmaan samalla tasolla. Joo. Et se, mikä nyt tuossa mä pyysin jo matkustajilta aika paljon palautetta, tai mahdollisimman paljon palautetta, niin siitä tulikin, että tää on pikkasen, jos on epätasainen tie jossain kohtaa, niin tää ei mene ihan niin hienosti niitten yli. Niin varmaan täytyy olla sen painon takia vähän jäykempi. Joo, että on vähän kovempi semmonen, että se helpommin niin hyppää, kun on pieni pompputies. Joo. Mutta totta kai siis taas, jos verrataan taas sit huonommasta päästä oleviin dieselbusseihin, niin kyllä ne voittaa ihan hyvin. Joo. Tai niin kuin näin sanotaan keskitason autot. Joo. Mites niin kuin kuljettajan ergonomia, niin onko minkälainen? No se vaikuttaa kyllä hyvältä. Kuskin penkissä on näköjään jäähdytyskin. Joo, eli tässä on jäähdytys ja se on kyllä hyvä. Ja sitten tässä on vielä se just, mä tykkään kun tässä on nyt sähköllä nämä kaikki säädöt. Eli ei tarvitse täältä etsiä mitään, mikä vipu tekee mitäkin, koska ne on kaikki tossa niin kuin helposti. Ja se on tosi tehokas tuo jäähdytys. Se on kyllä parempi mitä meidän muissa autoissa. Aivan. Tämähän on siitä hienoa, että tuolla kun on jossain odottamassa porukkaa tai miksei vaikka itsekin autossa viettää taukoa, niin tarvittaessa voi pitää ton ilmastoinnin päällä, kun auto on paikalla ja ketään ei tietenkään tule valittamaan, että miksi auto on tyhjä. Niin, joo. Ja pystyy ottaa vaikka oman läppäriin tosta virtaa. Paljon tässä on niin kuin virran ulosottomahdollisuus? Mä en tiedä niitä lukemia, mutta siis ihan hyvin tommonen niin kuin läppäri toimii ja puhelinlataus ihan. Ja tässä on joka penkissä on niin kuin tää uudempi ja vanhempi USB. Joo. Et ne on kyllä hyvät ne mahdollisuudet. No, mutta käydään sitten vähän kiertelee vielä ja katsoo näitä yksityiskohtia tuolla matkustamo- ja tavaratila- ja tekniikan puolella. Niin. Joo. Mutta mennään nyt myöskin lataamaan tässä tuohon Neste MÖ uusiutuvan latauksen asemalle Myllykukko. Joo. Myllykukko, joo.
tähän Nurmijärvelle. Eli tässä on nyt latausportit on 2 paikassa. Toinen on täällä takana. Eli ihan tällainen CCS. Joo. Perinteinen CCS. Ja sitten keulas on toinen. Keulas on samanlainen tuolla kuskin puolella edessä. Joo. No nyt ollaan täällä Nesteellä, niin me otetaan nyt korttilataus. Ja... Ootko missä käynyt lataamassa nyt sitten aikaisemmin? Pihovi APC-latauksella Joo. Salossa. Niin siellä taisi olla just tätä luokkaa. Mä sain sieltä sen just tän joku alle 220 Joo. nopeuttaa. Mutta tietenkin se voi olla, että jos se vaatii vähän tyhjemmän akuun sitten. Niin. No mutta katsottaisiko nyt sitten näitä luukkuja täältä, että mitä täältä luukkujen alta paljastuu? Minkälainen takuu tässä on? Pienellä ihan täysin, en muista tarkkaan, mutta mun mielestä niin se oli niin, että akulla oli 10 vuotta. Joo. Ja sitten muulla tekniikalla oli 2-4 vuotta. Joo. Mutta se 10 vuoden akkutakuu, se oli kyllä Ilman kilometrirajaa. Näin mä sen olen käsittänyt Joo. jo, sehän on kyllä hyvä sitten. Joo. Joo, eli täällä onkin sitten nämä 12 voltin akut on siinä ja siellä on vähän jotain keskusta ja pääkytkintä ja toi on inverteri tuolle sisäsähköille. Ja... Sitten alhaalla näkyy toi niin kuin tää lisälämmitin. Tää on se polttoainelämmitin. Joo. Joo. Ja se on nyt näköjään valeomerkkinen. Ja sitten täällä on näitä on monessa paikkaa näitä sammutin Okei. Niin, tässä on joku automaattisammuttin. Joo, että siinä on joka akun kohdalla on tommonen sammutin. Ja sitten siellä on vielä kuljettajan vasemmalla puolella on semmosia nappeja, mä katsoisin just, että sieltä pystyy sitten niinku erikseen painaa, että mihin kohtaan autoa haluaa sammuttaa päällä. Joo. Mutta se on joku jauhe varmaan sitten. Se on varmaan joku sen tyyppinen. Joo. No joo, siinä on yksi akku. Siinä on yksi akku. Okei, ne on tällä paketoitu tän. Joo. Mutta tämähän on varmaan sit helppo vaihtaa, kun se ei ole mihinkään piilotettu kovin syvälle tonne. Se on, joo. Eli se on, että käytännössähän siinä on just se mahdollisuus, että jos ne kehittyy toi tekniikka, niin pystyy varmaan laittamaan vähän. Eli siellä on 2 akkupakettia sitten. Siinä on molempia akseleiden päällä 1. Ja monta näitä yhteiset täällä on? Itse katsotaan, nyt me nähdään se varmaan. Mä luulen sitten semmoinen 10 olisi kaiken. Jätetään luukut auki vielä. Niin. Joo. Tän takana onkin sitten ihan WC-systeemit. Okei. Eli tää on se vessa itsessään. Se on se vessa, ja tuolla on säiliöitä sitten tuolla. Joo. Ja nämä aukeaa, nämä luukut sähköllä. Okei. Eli mä käyn painamassa nappia tuolta sisältä. Niin. Se oli paineilmalla kuitenkin. Joo, sieltä kuuluu semmoista sihinää. Joo. Eli tää on varmaan niinku se päätavaratila tässä. Se on päätavaratila, joo. Siinä oikeastaan nyt näkyy, että minkä kokoinen se on. Joo. Ja tää on teräsrakenteinen tää kori. Joo. Onko noi alumiinivanteet? Ne on alumiinivanteet, että se säästää tiettystä painoa ja tuo kantavuutta vähän sen lisää. Aivan. Ja täällä on samanlainen akku. Eli ne on niinku akseleitten päälle työnnetty noi akut. Joo. Mä laitan tuon kiinni vielä, niin saadaan tää yksi luukku tästä auki. Täällä oli semmoista tekniikkaa mun mielestä niin täällä. Ja siellä on lisää akkua. Siellä on lisää, joo. Siinä on sit kaksi akkua päällekkäin. Joo. Mutta aika tuollain modulaarisia, että kaikki akut on samanlaisia. Että... Joo, niin se on kyllä varmaan hyvä kyllä. Että täällä on, tää keula lähtee tästä sen verran auki. Täällä näkyy vararengas tuolla alhaalla ja sitten on ilmansuodatinta. Ja miten se vararengas sit sieltä saadaan ulos, jos se tarvitsee? Tää lähtee tästä alas vielä tää osa. Okei. Ja sitten sen saa tosta vapautettua sillä tavalla, että sen voi vetää tosta ulos. Joo. Täällä on pissapoika vai? Joo. Vai jäähdytys mistä? Se on pissapoika säiliö, joo, että sen täyttö on sitten tosta seuraavasta luukusta. Ja täällä on näitä ilmajärjestelmään kuuluvia liittymiä. Se on, siellä ei paljon muuta ole. Niin siinä on pissapoika, joo. Joo. Ja siinä on toinen latauspistoke ja siellä on yksi akkukin sit vielä. Niin tuolla on toi alhaalla, joo. Joo, ja siinä oli lasinpesunesteen täyttö ja siellä oli yksi ilmasäiliö taitaa olla siinä. Joo. Ja sieltä löytyy seuraava. Aina löytyy akkuja. Onko nämä niinku Poltiksessa, onko nämä tavaratilaa vai onko? Joo, siis no sanotaan meillä on semmosia
Et osas tää on tavaratilaa, mutta sitten taas osas on niin, että tähän on laitettu normaali starttiakut. Okei, joo. Tää on vähän semmonen ehkä makuasia, että tykkääks, että ne on tämmöiset automaattiset tai sitten ihan tämmöiset perus tästä vaan avattavat. Joo. Ja niitä ei saa tästä auki. Niitä ei saa juu niinku oikeastaan, että se tarvitsisi käyttää tota tekniikkaa. Täällä on sitten... Täällä on niinku toi biodiesel-tankki sitä lisälämmitintä varten. Aika iso tankki. Se on 60 litraa. Joo. Ja sitten taas joku ilmasäiliö. Ja sitten on pari akkua tässä päällekkäin. Ja tässä alla on sitten, tietenkin tätä nyt voi käyttää tavaratilanakin osittain, vaikka suksia laittaa sinne. Niin. Mutta tähän, jos haluaa tämän auton invanostimella, niin sitten invanostin tekniikka tulee tähän. Okei, joo. Sieltä löytyy akku sitten. Seuraava akku. Mitä tuo katolla? Onko siellä ilmastointi? Siellä on ilmastointikoneosia katolla, joo. Ja sitten tuossa tosiaan näkyy noita kameroita, kun keskellä autoa ja edessä takana. 360 kameraa. Joo. Tästähän se on suht helppo ehkä laskea. Niin on, voisi laskea kyllä. Että paljon, osa akuista saattaa olla niin piilossa, ettei näy. Elikkä siellä on... Nämä on varmaan lämmityslaitteet. Joo, tossa lukee nyt sitten, että niinku akun jäähdytys. Battery cooling, joo. Ja tässä on ohjaustehosta. Kyllä. Ja siellä on pumppuja rivissä. Ja... Onko tässä sähköinen ohjaustehosta? Nyt en ihan varmaksi sano, se tuntuisi siltä, että se voisi olla. Ja sieltä löytyy vielä akkuja lisää. Joo. Aika huimasti on kyllä, joo. Siellä on jotain pumppuja. Toi näyttää joltain painepumpulta tää. Joo, niin siinä, olisikohan siinä joku komporaja? Niin voisi olla, joo. Niin ja näyttää, että näissä akuissa on myös lämmitys. Tuossa lukee Heater Plus. Joo. Et se mikä siinä oli, niin en ainakaan nyt heti löytänyt, että siinä olisi mitään semmoista esilämmitysnappia tai että sen saisi laitettua. Joo. Mutta se ei sitten varmaan itse miettii, mitä pitää tehdä. Niin ja sitten tietysti sehän olisi optimaalista, että auto olisi aina ajossa, että se pysyisi lämpimänä. Niin kuin kuorma-autoissa ainakin. Joo, se auttaa kyllä. Oliko siinä kaikki luukut vai vieläkin on? On vielä tämä niinku tavallaan NS-moottoritilan luukku. Okei, täällä on nyt sitten näitä inverttereitä. Niin, täällä on tekniikkaa. On noin ainoat nesteet sitten on täällä. Siinä on sitä tuohon lämpöhallintaa sitten. Se on aika monta kaapelia tulee joka akusta. Joo. Niin kuin tuossa on akku, charge, output, no menee moottorille varmaan. No, mutta sillä kaikki on aika hyvin saatavilla, että joo. Niin täällä on vielä, niin no tuolla oli niitä akkuja. Siellä on akkuja sitten jumolemmin puolin, joo. Niin, eli tätä luukkua me ei nyt saada auki, kun toi lataus. Joo, se on ihan auki. Mutta periaatteessa siitä voi laskea tuota akkujen määrää, että... Onko siellä nyt sit kans jos tässä 2? 2 ja siellä oli, eikö tässä ole? Täällä on 4, eli 6, 8, 10, 11, 12, 13, oliks tuolla? Täällä on, joo. 14, 15, 16, 17. 17, saatiinko me nyt semmonen määrä? Niin. Joo, se voisi olla. Et tietenkin kun saadaan toi viimeinen luukku vielä latauksen jälkeen auki, niin voidaan tarkistaa. Joo. Eli monta paikkaa tässä nyt oli kaiken kaikkiaan? Tässä on nyt 61 matkustajapaikkaa. Sen lisäksi on tuo kuljettaja ja oppaa. Joo, eli 63 ihmistä pääsee tällä. Pääsee matkustamaan, joo. Ja joka penkillä on tietysti turvavyöt nykyään. On kolmipistevyöt on nyt tässä autossa. Ja sitten täällä löytyy latauspistokkeet ja lehtiverkko ja sitten on tämmönen pöytä vielä sitten, että esimerkiksi nyt sit saa tohon. Okei, siinä on mukitelin. Joo. Semmonen, ja täällä on sitten käsinoja ja sitten on selkänojan säätö. Joo. Lisävarusteena löytyy sitten tietenkin jalkatuki saa tilattua tämmöiseen autoon ja sitten vielä sivusiirtoa penkkiin. Okei, niin että saa niinku käytävälle vedettyä. Joo. Ja sitten tää verhosysteemi, niin tää on aika yksinkertainen, eli täältä vaan vedetään verho alas, niin se poistaa kyllä aika hyvin auringon häikäisyä. Kyllä. Ja sitten on säädettävä vielä tää
niskatuki. Kääntyykö nämäkin? Joo, nekin kääntyy. Joo, kyllä. Siinä on edessä on iso näyttö ja sitten tässä keskellä on tämmöinen pienempi näyttö. Ja täältä löytyy sitten WC. Ja se taitaa mennä, tuleekohan tuosta valoa nyt kun mä laitan, joo ei taida tulla, Joo. mutta kuitenkin se siitä taitaa näkyä. Ja tää on tosiaan sen takia nyt niin leveä, kun siihen on varattu se invanostin, että se mahtuisi tulemaan, niin sen takia tää on niin leveä tää takaovi. Ja sitten tietyissä paikoissa tuolla on ihan normaalia niin kuin verkkovirtaakin sitten. Joo. Nämä on niin kuin tavallaan tämmönen ihan normaali istuinjärjestys täällä, että ei ole mitään pöytäpaikkoja semmoista erikseen. Tai, niin pöytäryhmiä. Joo, mutta tää on tavallaan maksimoitu tää matkustajamäärä. Joo. Oot sä nyt niinku ostohousut jalassa, että oot sä ostamassa tämmöstä autoa? No kyllä tätä ainakin nyt tarvii ainakin vakavasti harkita. Joo, harkitse vakavasti. Niin, se ainakin on, että tässä ei ainakaan sitä estetty, että mä en ole millään tavalla niin kuin sähköauto vastainen ole. Joo. Se ei ole tässä esteenä, että se on enemmänkin sitten toi hankintahinta on tietenkin tosi on se aika kova, joo. Että siitä ei pääse mihinkään. Mutta onko nämä niinku hankitaanko nämä niinku yleensä vai liisataanko näitä vai miten? Tässä on kyllä, tässä pitäisi olla leasingin mahdollisuus. Me ei olla vielä kyselty niitä tarkemmin, mutta se kyllä ihan selvitetään kanssa se mahdollisuus. Koska siitä oli eilenkin juttu, että se olisi varmaan niin kuin ehkä kaikista houkuttelevin. Totta kai se riippuu sen hinnasta sitten taas ja sen ehdoista. Joo. No mitä sä sanoisit kollegoille, jotka nyt ei ole ehkä vielä edes kokeillut tällaista tai miettinyt edes tätä vaihtoehtoa? Miten sä näet tämän? Joo, kyllä mä suosittelen kyllä kokeilemaan tätä. Ja kyllä tuossa moni on sen niin kuin myöntänyt, että kyllä se todennäköisesti niin kuin tähän tekniikkaan mennään kuitenkin. Joo. Kyllä ne siitä pikkuhiljaa vaihtuu tähän. Niin. Ja tosiaan tässä on näitä hyviä puolia on paljon. Sitten periaatteessa vähän sama niin kuin sähköhenkilöautoissakin. Niin. Mä en ole tällaisen pitkän matkan bussiin pitkään aikaa matkustanut, en siis vuosia. Mutta aika mukavan pehmeitä tää kyyti nyt kyllä tässä on. Joo, kyllä nämä on niin kuin on yleensä, että sanotaan, että just moni on kommentoinut joku matkustajakin, että ei niinku välttämättä hyvässä henkilöautossakaan saa niin hyvää. Joo, ei saa, kun akseliväli on pitkä kuitenkin. Joo. Ja sitten se äänettömyys. Ja eikö tässä ole joku ilmajousitus? Joo, ilmajousitus on joo. Ja tässä autossa varsinkin niin on tosi miellyttävää toi ilmastointi, että se ei niinku puhalla semmoinen raakasti, vaan se pitää miellyttävästi se auto niinku viileänä. Joo. No mut hei, kiitos paljon tästä mahdollisuudesta. Kiva kun otit yhteyttä ja saatiin tällainen taas uusi ajoneuvoluokka vähän niin kuin sähköistettyä Suomessa. Tää oli hieno juttu. Käykäähän kommentoimassa, mitä tykkäätte sähköbussin kyydistä. Voisitte sitten kuvitella, että no ei se nyt varmaan matkustajille niin suuri ero tässä on, mutta jos olet liikennöitsijä tai alalla toimiva, niin mitä veikkaat, että tuleeko sähköbussit yleistymään? Ja käy tykkäämässä videosta ja käy myös tilaamassa kanava. Harkitse vakavasti kanavan tilaamista, koska se aina sitten auttaa kanavan toimintaa. Mä näen taas, että puolet porukasta ei ole tilannut kanavaa ja veikkaisin, että tässä videossa vielä vähän enemmänkin, koska toi ehkä vähän uutta katsojakuntaa. Mutta me palataan sitten seuraavalla sähkövideolla. Haluatko sä sanoa vielä jotain loppuun? Joo, tosiaan saa ottaa, jos tulee kysyttävää, niin saa ottaa minuunkin yhteyttä, vai sitten Harrin kautta. Että, joo, hyvä kun lisät. Mielellään kyllä kerron lisää, jos on kiinnostusta. Ja mikä tää maahantuoja muuten oli? Tää on Jees EU, eli tuossa Vantaalla Perintötiellä on toimipiste. Joo. Ja se tuo itse asiassa tämän merkin nämä kaupunkibussit kaikki Suomeen, eli niitähän on moni nähnytkin tuolla Helsingin seudulla. Kuinkahan paljon niitä Suomessa on jo? Kyllä niitä, mä en tiedä onko niitä 1000, mutta kyllä niitä niinku alkaa varmaan lähellä jo kohta olemaan. Eli siis tämä tekniikka ei ole sinällään niinku ihan uusi, tai niinku tavallaan mitään uutta siinä mielessä, että se on jo testattu aika hyvin jo Suomessakin ja varmaan maailmanlaajuisesti ja Kiinassa näitä on aika paljon. On joo, että sillä tavalla ei ole ihan uudesta keksinnöstä, vaikka sitten taas tämä on tosiaan nyt ensimmäinen tämmöinen pitkän matkan auto Suomessa. Joo. Joo, tosiaan pistäkää kanava tilaukseen, suosittelen.